missä se, kun on tämmönen valmiiksi koulutettu hevonen, niin sun ei itse tarvitse tehdä siellä paljon mitään. Sä vaan pyydät sitä spinnaamaan ja sen jälkeen sä istut kyydissä. Ja siinä ehkä se tärkein juttu on, että kun se hevonen spinnaa, niin sä et saa sun kummalta jalalla koskea sen kylkiin. Vaan siirrät sun molemmat jalat sama asentoon, kun se pysähtyy sitten. No ihan irti sen kyljistä. Se myös auttaa sua, että sä vähän saat painettua itseäsi enemmän sinne taaksepäin. Kun haluat pysäyttää, niin sanot wow wow. Se on aina, mitä ikinä nämä hevoset tekeekään, kun sun on wow, niin niiden pitää pysähtyä. Ja ne myös, hyvin koulutettu, niin ne myös tekee sen. Että vaikka se hevonesti on mitä tahansa, sanot wow, niin ne pystyy saman tien. Nyt siitä, kun haluat lähteä spinnaamaan, tai vaikka oikealle, pidät sun jalat vähän molemmat irti. Siirrät sun kättä ihan hitaasti oikealle johonkin tähän, eikä yhtään pidemmälle, ja siihen pitäisi lähteä siitä spinnaan. Kokeillaan, laita käsi takas siihen keskelle. Sä voit vähän nostaa sun kättä ja käyttää vähän jalkaa, että se vähän rupee kuuntelemaan. Noin, hyvä. Sitten molemmat jalat irti. Hyvä. Noin. Sitten kun haluat pysäyttää, niin sinun wow. Hyvä. Sitten toisen suuntaan samaan. Hyvä. Hyvä.